Ei tää varsinaisesti ole semmonen kutsuvan näköinen. Se, että sit kun on semmonen vihreä baana, niin just näin. Se vähän huutaa enemmän sun nimeä. Ei tätä soraa ole kiva keräillä vielä 3 päivän päästä sukan pohjalla. No just niin. Meillä on Suomessa yhteinen haaste. Meidän lapset ja nuoret eivät liiku riittävästi. Sitä ei helpota, että sorakentät ovat varsin huonossa ja mutaisessa kunnossa joka syksy ja kevät. Espoon Laajalahdessa lähdimme ratkaisemaan asiaa yhteisöllisyyden kautta. Tavoitteena oli kerätä yhteensä 100 000 euroa, jolla hankitaan kentälle keinonurmi, tuomalla yhteen alueen asukkaat, kumppanit ja Espoon kaupunki. Eli nyt on selvää, että me halutaan se keinonurmi tänne Laajalahteen Espooseen. Tän jälkeen me lähdetään avaamaan tätä hanketta isolle yleisölle, avataan pienkeräys, me lähdetään valitsemaan materiaalia ja ennen kaikkea hankkimaan sponsoreita ja kumppaneita tähän hankkeeseen. Seuraavaksi tapasimme Espoon liikuntapalvelupäällikön kanssa. Moikka Jarmo, mitäs meillä on näitä vaihtoehtoja nyt sitten kentäksi täällä? Tässä on muutama vaihtoehto, mitä kannattaa harkita, mutta kun puhutaan tämmöistä pihapeleistä ja tulee kylän käyttöön, niin tavallaan sillä Quality Pro-mallilla tässä mentäisiin, jossa on tosiaan sitä ekologinen täyteaine siinä ja mahdollistaa se talviaikana jäädyttäminen. Varojen kerääminen yhdessä Laajalahti ry:n kanssa eteni hämmästyttävän hyvin, innostaen niin yritykset kuin alueen asukkaatkin mukaan talkoisiin hyvän asian puolesta. Ette ikinä usko. Ne rahat on nyt muuten kasassa. Seuraavaksi tilataan kenttä, käydään aikatauluttamaan asennusta ja päästään ennen syksyä vielä peleille. Tämä projekti on ihan mahtava meidän koulun näkökulmasta. Tämä on sekä välitunti että liikuntatunti käytössä. Mä pidän erityisen hyvänä sitä, että me saadaan tätä kentän käyttökautta pidennettyä, että ne syksyn ja kevään kuralammikkoajat jää pois. Kiva, kun tähän ruvetaan tekoniin. Voi käydä paljon useammin ja että pystyy muitakin lajeja pelaamaan kuin vaan futista. Se on paljon mun mielestä pehmeämpi ja kivampi pelaa. Et sit kun hiekka just kaatuu, niin se on vähän ärsyttävää. Se pölyttää just enemmän ja sitten kengät menee likaisemmiksi. Niin kuin me kaikki tiedetään, junnut tänä päivänä liikkuu aivan liian vähän. Siihen me halutaan tehdä muuta. Joten tuodaan pihapelit takas kunniaan. Tämän kentän piti alun perin olla valmis ensi keväänä, mutta nimenomaan näiden kumppaneiden ja yksityislahjoittajien takia niin me ollaan nyt tässä tilanteessa. Ja mahtavan iso kiitos meille kaikille panostuksesta. Nuorten ja kaiken ikäisten liikunnan edistäminen on ehdottomasti tärkeä asia Killa FC:lle ja tämän takia meille sopii hienosti olla mukana Pihapelit-projektissa. Mulle aina tärkeää tällaisena urheilumiehenä on ollut se, että nuoriso liikkuu ja se on oikeastaan se syy, minkä takia me ollaan tässä Pihapelit-hankkeessa mukana, että saadaan kaikille avoin kenttä kaikille käyttöön ja mä oon kyllä erityisen innoissani tästä projektista. Pihapeleistä on lähtenyt mullakin kaikki urheiluliikenteeseen. Se on tärkeää viettää ulkona nuorten ja frendien kanssa yhdessä aikaa. Sieltä tulee ne parhaat muistot ja parhaat ystävät. Se, mikä tästä tekee erityisen arvokkaan meille, on myös tämä yhteisöllisyys. Tämän alueen ihmiset on yhdessä tämän takana, sekä yritykset että asukkaat. Metermialla ollaan kyllä tosi innoissaan mukana tämmöisessä tärkeässä hankkeessa. Ja kyllä lasten ja nuorten liikkuminen, niin se on elintärkeä koko yhteiskunnalle ja tämä tietysti luo mahdollisuuksia siihen. Sen takia oli aika helppo lähteä mukaan tähän Pihapelit-hankkeeseen. Laajalahden pihapelit keinonurmi on siis hankittu ja asennettu. Mutta mikä tärkeintä, avajasta on kerran, mutta pihapelit on aina.